Morjes kaikki tässä Ville. Mä oon kutsunut legendaarisen Petteri Mikkosen pitkästä aikaa mukana. Mahtavaa olla täällä taas. Me tehdään nyt Petterin kanssa semmonen urotyö, että sitä ei voi yksin tehdä. Tällä kanavalla tulee nyt paljon toivottu video 100 ihmeellistä faktaa eläimistä, mutta Petterin kanavalle me tehtiin toinen video, joka on myös erittäin paljon toivottu, nimittäin 100 ihmeellistä faktaa avaruudesta. Nyt on siis luvassa Petterin kanssa oikein kunnon faktojen ilotulitusta. Kato nää eläinfaktat ensin ja mene sitten Petterin kanavalle katsoa avaruusfaktat. Tässä tulee 100 ihmeellistä faktaa eläimistä, jotka räjäyttää sun mielen. Kun naarasleijona on kiimassa, se voi paritella parhaimmillaan 100 kertaa vuorokaudessa. Yksi parittelukerta kestää noin 20 sekuntia. Salamanterieläimiin kuuluvat axolotlit ovat neotenisiä, eli niiden ulkoinen kehitys pysähtyy toukkavaiheeseen. Laiskiaisilla paitsi liike, niin myös ruoan sulatus on hidasta. Ne kakkiikin vain noin kerran viikossa. Kakkiminen on joka viikkoinen rituaali, missä nämä laiskiaiset laskeutuu hitaasti puusta alas hoitaan tämän homman. On kehitelty sellaisia tuoleja, joiden avulla koirat voi ruokailla pystyasennossa. Nämä tuolit on tarkoitettu koirille, jotka sairastaa ruokatorven laajentumaa ja joilla ruoka ei kulkeudu tavallisesti syödessä vatsaan asti. Vuonna 2015 venäläisen vankilan vartijat otti kiinni kissan, joka yritti salakuljettaa kännyköitä. Vankien rikostoverit oli kouluttanut tästä kissasta salakuljettajan. Tamaani on norsujen lähin elävä sukulainen. Britanniassa on jaettu 40-luvulta lähtien kunniamitali eläimille, jotka auttoi toisessa maailmansodassa. Mitalin on saanut muun muassa Simon kissa, joka sai metsästyksen avulla poistettua sotalaivalta rottaongelman. Tikkojen päähän saattaa kohdistua puuta hakatessa jopa 1200 G:n voima. Vertailukohtana jo 90 G:tä aiheuttaisi ihmiselle aivotärähdyksen. Eräässä kiinalaisessa eläintarhassa naaraspanda näytteli olevansa raskaana, jotta se saisi enemmän ruokaa ja huomiota työntekijöiltä. Norsuilla on kaikista nisäkkäistä pisin raskausaika. Ne kantavat lasta kohdussaan lähes 2 vuotta. Afrikkalainen mustajalkakissa on suloinen, mutta sitä pidetään kuitenkin yhtenä tappavimmista kissaeläimestä. Nämä kissat saattaa yhden yön aikana tappaa reilusti yli 10 jyrsiä ja lintua. Muurahaiskävyt ovat erittäin uhanalaisia ja valitettavasti ne ovat maailman salakuljetetuin nisäkäs. Nämä eläimet on salametsästäjille helppoa riistaa, koska uhattuna ne jähmettyvät paikoilleen ja käpertyvät palloksi. Ehkäpä Instagramin seuratuin eläin on Jifbom-niminen Pomeranian koira. Sillä on yli 9 miljoonaa seuraajaa ja se on esiintynyt Katy Perryn musiikkivideossa. Tutkijoiden laskelmien mukaan kissat tappavat pelkästään Yhdysvalloissa joka vuosi miljardeja lintuja ja pikkunisäkkäitä. Maailman kalliimpiin kahvilajekkeihin kuuluva kopiluvak on valmistettu kahvipavuista, jotka on kulkenut sivettikissan ruoansulatuselimistön läpi. Tätä ulosteessa käsiteltyä kahvia on myyty Suomessa 300 euron kilohintaan. Arktisissa vesissä elää plankton kotilo, joka on saanut nimen meriperhonen, koska sen liike näyttää siltä niin kuin perhoset lentäisivät vedessä. On olemassa lintulaji nimeltä sihteeri. Sihteeri on tunnettu siitä, että se tappaa käärmeitä potkimalla niitä sen pitkillä jaloilla. Joidenkin selkärangattomien, kuten lutikoiden parittelusta, käytetään englanniksi nimitystä traumaattinen hedelmöitys. Se johtuu siitä, että urokset iskevät koukkua muistuttavan peniksensä naaraiden kuoren läpi. Tämä aiheuttaa naaralle vammoja ja lyhentää sen elinikää. Laakamatojen parittelurituaaliin kuuluu, että ne miekkailevat toisiaan vastaan niiden peniksillä. Lehtihäntägekkon nimi on englanniksi saatanallinen lehtihäntäinen gekko. Pari vuotta sitten Mosha-nimisestä norsu tuli ensimmäinen norsu, jolla on tekojalka. Mosha oli menettänyt raajansa astuessaan maamiinaan, josta sitten taimaalainen norsuja suojeleva järjestö sen pelasti. Toinen helvetillinen nimi on amerikkalaisella salamanterilla, joka kantaa suomeksi nimeä liejupiru ja englanniksi hellbender. Kapusiiniapinat virtsaavat käsiinsä ja sen jälkeen ne pesee näillä käsillä niiden kehon. Ihminen ei ole ainoa eläin, joka masturboi, vaan jonkinlaista sooloseksiä esiintyy myös muun muassa muilla kädellisillä, valailla, elefanteilla ja lepakoilla. Irlannin susikoira on maailman korkein koirarotu. Urokset saattaa kasvaa yhtä korkeaksi kuin aasit.
Venäläinen pariskunta adoptoi hylätyn karhun pennun ja nykyään yli 20 vuotta myöhemmin tuo täysikasvuinen karhu elää yhä heidän kanssaan. Kuvissa tämä karhu muun muassa katselee pariskunnan kanssa televisiota ja heittelee niiden kanssa palloa. On olemassa loiseläin, joka menee sisään kalan kiduksista ja tuhoaa sen jälkeen sen kalan kielen. Tämä loinen kiinnittää itsensä sitten sen kalan kielen tynkää ja näin ollen korvaa sen kalan kielen itsellään. Possujen tiedetään syöneen ihmisiä. 5 vuotta sitten paljastui karmiva tapaus, jossa italialaisen mafian jäsenet pieksivät kilpailevan rikollisen metallikangilla ja syöttivät hänet vielä hänen ollessaan elossa possuille. Myös Suomessa on asunut jääkaudella mammutteja. Maastamme on löytynyt 11 mammutin luut, joiden ikä on 20-30 000 vuotta. Yksi opossumi saattaa syödä jopa 5000 puutiaista vuodessa. Donald Trump on ensimmäinen Yhdysvaltojen presidentti 120 vuoteen, jolla ei ole omaa lemmikkikoiraa valkoisessa talossa. Ecuadorin sademetsissä elelee lepakkolaji, jolla on kaikista nisäkkäistä kehon kokoon nähden pisin kieli. Sen kieli on 1,5 kertaa pidempi kuin sen oma keho ja kielen ollessa kehon sisällä se varastoituu rintakehän sisälle. Oravat istuttaa vuodessa tuhansia puita, koska ne piilottaa tammen terhojaan maahan, eikä aina löydä sitä niiden piilopaikkaa. Mustekalat saattavat vaihtaa väriään hetkessä nukkuessaan. Partakorppikotka on tunnettu siitä, että sen ruokavalio koostuu pääasiassa muiden eläinten luista. Se on harvinaisempaa kuin toisinpäin, mutta myös kissat ja koirat saattavat olla allergisia ihmisille. Kuuban pouakäärmeet saalistavat laumoissa. Ne saartavat saalinsa ja toimivat koordinoidusti esimerkiksi saalistaessaan lepakoita. Eläinten pistoksen aiheuttaman kivun voimakkuus luokitellaan 4 luokkaan niin sanotun Schmidtin asteikon perusteella. Pahimman kivun aiheuttavat 4. pistokset, joihin kuuluu muun muassa luotimuurahaisen pistos. Pistoksen voimakkuutta on verrattu aseella ampumiseen ja sen lamaannuttava kipu vaikuttaa 24 tuntia. Grönlannin hai saavuttaa sukukypsyyden vasta 150 vuoden iässä. Sinivalaan penis voi olla 3 metriä pitkä. Merissä ja syvissä vesissä elää lasisieni-nimisiä sienieläimiä, jotka on hyvin pitkäikäisiä. On tavattu jopa yli 10 000 vuotta vanha lasisieni. Pöllöt pystyvät pyörittämään päätään 270 astetta eli lähes kokonaisen ympyrän verran. Etelän merinorsu on hyljen laji, jolla on hallitseva ilmaa hengittävien eläinten sukellusennätys. Lajin edustajan tiedetään sukeltaneen yli 2 kilometrin syvyyteen. Kääpiökauriit näyttävät siltä niin kuin ne olisivat hiiren ja kauriin risteytys. Miekkavalaat harjoittavat aaltometsästystä. Ne lähestyy siis jäälautalla istuvaa hyljettä porukassa ja aiheuttaa aallon, joka loiskauttaa tämän hylkeen veteen, jossa se olisi sit helpompi saalis. Eläintarhat ympäri maailmaa tekevät tärkeää työtä eläinlajien suojelemiseksi. Ilman eläintarhoja muun muassa valkobeisat, Kalifornian kondoorit ja bongot olisivat pyyhkiytyneet maan päältä. Delfiinit pystyy nukkuun niiden toisella aivopuoliskolla ja ne pystyy olemaan liikkeessä niiden unen ajan. On olemassa eläimiä, jotka syntyvät neitseellisesti eli partenogeneettisesti naaraan munasolusta ilman tarvetta uroksen hedelmöitykselle. Amerikassa elää legenda kuvitteellisesta sarvipäisestä jänisrodusta, joka kantaa nimitystä Jackalope. Sarvipäinen jänis elää vahvasti populaarikulttuurissa ja jossain kaupoissa myydään myös Jackalopen maitoa, jonka uskotaan toimivan lemmen lääkkeenä. Suomen presidentin lennukoira on kansainvälisesti tunnettu, mutta jo Suomen ensimmäisellä presidentillä Ståhlbergillä oli lemmikkikoira nimeltänsä Tusse. Jälkeläisten mukaan Tusse oli huono käytöksinen koira, joka lihoi liikaa ja kuoli lopulta liikalihavuuteen. Kirahvit nukkuu vain muutamia minuutteja putkeen ja ne tarvitseekin vuorokaudessa vain noin 1,5 tuntia unta. Viime aikoina useampien Havaijin hylkeiden meniin on jäänyt jumiin ankeriaita. Tutkijat ei ole vielä keksinyt, mikä on syy tälle oudolle ilmiölle. Meksikossa elää eläin, joka on kuin madon ja liskon sekoitus. Se on pitkä, matomainen eläin, jolla kuitenkin hieman yllättäen on 2 etujalkaa.
Säännöllinen lemmikkikissan tai koiran hampaiden pesu ja hammashoidossa käynti saattaa pidentää lemmikin ikää monilla vuosilla. Norsujen tiedetään surevan laitoveriensa kuolemaa. Ähtärin eläintarha perustettiin 70-luvulla ja se on Suomen ensimmäinen luonnonmukainen eläintarha. Vesikko on yksi esimerkki eläimestä, joka on jo kadonnut Suomen luonnosta, mutta jota on onnistuttu Ähtärin eläintarhassa onnistuneesti lisäännyttämään. Korkeasaaren eläintarha Helsingissä aloitti toimintansa 1889, jolloin merimiehet toi sinne eläimiä kaukaisista maista. Ensimmäiset saarella näytillä olevat eläimet oli haukkoja, joita esiteltiin siellä ennen sitä varsinaisen eläinpuiston avaamista. Joidenkin hyljen lajien on havaittu raiskaavan pingviinejä. Huolimatta siitä, että moni niin väittää, ihminen ei ole ainoa eläin, joka osaa käyttää työkaluja. Esimerkiksi simpanssien tiedetään käyttäneen kivivasaraa jo tuhansia vuosia. Delfiinit puolestaan käyttää merisientä pohjan kaivelemiseen ja saaliin etsintään. Simpanssien ohella ihmisen lähin sukulainen on afrikkalainen bonobo. Anatomisten yhtäläisyyksien lisäksi bonobojen on havaittu muun muassa kykenevän empatiaan, symboliseen viestintään ja tunnistamaan itsensä peilistä. Kaiken lisäksi ihmiset ja bonobot on ainoita kädellisiä, jotka parittelevat kasvot toisiinsa päin. Aamuisin Madagaskarin rengashäntän makit ottaa aurinkoa melko lepposassa asennossa. Afrikan savanneilla elää eläinlaji nimeltään korvakoira, joka on saanut nimensä huomiota herättävistä isoista korvistaan. Maailmassa on enää vain noin 60 amurin leopardia. Tämä Venäjän ja Kiinan raja-alueella elävä äärimmäisen kaunis kissaeläin on julistettu äärimmäisen uhanalaiseksi. Historian varhaisin maininta Loch Nessin järven lähistöllä elävästä merihirviöstä on peräisin jo 500-luvulta Pyhästä Kolumbasta kertovasta legendasta. Legendan mukaan irlantilainen munkki Kolumba puolustautui tätä hirviötä vastaan tekemällä ristinmerkin ja käskemällä sitä perääntymään. Myskihirvellä on vampyyrimaiset kulmahampaat. Uudessa Guineassa asuva myrkkypitohui on yksi harvoista tunnetuista ihmisillekin myrkyllisistä linnuista. Monien eläinlajien edustajat pystyvät vaihtamaan niiden sukupuolta ja vieläpä lisääntymään tämän uuden sukupuolen mukaan. Merikilpikonna voi uida nopeampaa kuin Usain Bolt voi juosta. Turkoosikardinaali on havaittu tiettävästi Suomen luonnossa vain 2 kertaa. Viimeinen havainto tehtiin Utsjoella viime vuonna. Koska lintu elää luonnostaan Pohjois-Amerikassa, on kyseessä luultavasti häkkikarkulainen. Sulimovin koira on koirarotu, joka on jalostettu Venäjän lentoyhtiö Aeroflotille lentokenttien turvallisuutta valvomaan. Tää hurja rotu on lapinporokoiran ja shakaalin risteytys ja sitä käytetään myös muun muassa pommikoirana. Brittiläisessä tutkimuksessa tarkkailtiin strutsien parittelurituaalia ja huomattiin, että jollain strutsifarmeilla oman laitoverensa lisäksi nämä strutsit koki vetoa myös ihmisiin. Tsintsillojen heimoon kuuluvat viskatsat ovat jyrsijöitä, jotka viettävät suurimman osan päivästään kivillä aurinkoa ottaen ja iisisti hengaillen. Australialainen lintu lyyrypyrstö on tunnettu sen ihmeellisestä laulukyvystään. Ne pystyvät matkimaan paitsi toisten lintujen ääniä, niin muun muassa myös apinoiden kutsuhuutoja ja moottorisahan ääntä. Joidenkin arvioiden mukaan yli 99% maapallon pinnalla koskaan eläneistä lajeista on jo kuollut pois. Kissakahvilat on kasvattanut suosiotaan paljon ja niitä on Suomessakin useita. Tokiossa kuitenkin on mahdollista vierailla käärmekahvilassa, missä lattensa voi nautiskella pyytton sylissään. Ensimmäisen maailmansodan sankareihin kuuluu kersantti Stubby, eli Bostonin terrieri, joka osallistui erään jenkkidivisioon kanssa 17 taisteluun. Stubby muun muassa pelasti rykmenttinsä yllättävältä sinappikaasuhyökkäykseltä ja löysi ja lohdutti haavoittuneita sotilaita. Miekkavalas on suurin delfiini. Siperiassa asuvalla hantikansalla oli uskomus, jonka mukaan mammutit elivät oikeasti maan alla ja tullessaan maan pinnalle kuolivat päivän valoon. Elviksellä oli lemmikkinä kenguru. Koska manaateilla ei ole kaulaa, ne pyörivät usein ympäri nähdäkseen ympäristönsä paremmin. Pienin tunnettu selkärankainen
on Papua Uudessa Kineassa asusteleva sammakkolaji. Sen pituus on sen kuonosta sen ruumiin takaosaan vain 8 mm. Se on siis vain noin puolet 1 sentin kolikosta. Naaraspuolinen rukoilija Sirkka saattaa syödä kumppaninsa parittelun yhteydessä. Sinipingviini on maailman pienin pingviinilaji. Yksi sarvisia ei tietenkään ole olemassa, mutta lintumaailmassa sarviromiskot tulevat varsin lähelle tätä konseptia. Afrikassa Niilissä ja muissa joissa ja järvissä elää sähkömonni. Kyseessä on monnikaloihin kuuluva laji, joka tainnuttaa saaliinsa antamalla sille sähköiskuja. Yksisarvisten olemassaoloon uskottiin Euroopassa vielä noin 1800-luvulle saakka. Aasialainen Jaakobin kyyhkynen on jalostettu näyttämään siltä, että sillä on kaulan ympärillä tämmönen todella ylellinen huppu. Tämä meressä asuva vaippaeläimiin kuuluva salpa on läpinäkyvä ja hyytelömäinen ja sen latinankielinen nimi on Tetus vagina. Menneisyydestä puhuminen on ihmisille ominaista. Erään tutkimuksen mukaan myös orangit pystyy kommunikoimaan toisilleen menneisyyden tapahtumista. Koeaistelmassa orangit muistivat menneen vaaratilanteen ja äänteli siitä sitten jälkeenpäin. Nisäkkäistä lyhin raskausaika on opossumeilla ja niiden raskaus kestää parittelusta eteenpäin vain noin 12 päivää. Erään tutkimuksen mukaan lehmillä saattaa olla niiden paras ystävä. Ja sitten kun tämä lehmä erotetaan siitä parhaasta ystävästä, niin se saattaa kokea stressiä. Pienin tunnettu mustekalalaji on noin sormenpään kokoinen. Vuonna 2012 ryhmä tutkijoita julkaisi tämmöisen Cambridgein tietoisuusjulistuksen. Sen perussanoma on, että nykytutkimuksen valossa myös ei-inhimilliset eläimet, erityisesti linnut ja nisäkkäät, ovat tietoisia ja tuntevia eläimiä. Kun kirahvinpoikanen syntyy, se putoaa 2 metrin korkeudelta ja tippuu maahan pää edellä. Tää pudotus ei itse asiassa satuta poikasta, vaan se saa sen ottamaan ensimmäisen henkäyksensä. On olemassa sininen mehiläislaji. Koralli on eläin. Kakapo on niin painava papukaijalaji, että se on ainoa papukaija, joka ei pysty lentämään. Se liikkuu pomppimalla maassa ja voi elää jopa yli 90-vuotiaaksi. Yksi sinivalas voi syödä 40 miljoonaa grilliäyriäistä yhden päivän aikana. Muinaisessa maailmassa pingviinit saatto olla fossiilisten löytöjen perusteella jopa 2 metriä pitkiä. Tämä on oikea eläin, mutta meren pohjassa sille ominaisessa paineessa se näyttää oikeasti tältä. Alright, tässä tuli 100 ihmeellistä faktaa eläimistä, jotka toivottavasti räjäytti sun mielen. Ja jos ei räjäyttänyt ja vaikka räjäyttikin, niin mene seuraavaksi Petteri Mikkosen kanavalle tsekkaamaan 100 ihmeellistä faktaa avaruudesta. Mutta jätä ennen sitä vaikka kommentti tuohon kommenttikenttään. Kerro, mikä näistä faktoista oli kaikista ihmeellisin. Ja jos dikkasit meidän yhteisvideosta ja haluat, että me ehkä tulevaisuudessa tehdään yhdessä jotain tai tulee lisää faktavideota, niin paina ihmeessä peukkoa ylös, niin nähdään, että näistä hommista tykätään. Mutta kipin kapin Petterin kanavalle ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes. Moi. Joidenkin hyljen lajien on huomattu raiskaavan ping... Ei näitä voi pokkana sanoa. Elvikselle oli lemmikkinä kengu.